Morjesta vaan kaikille, mä oon tuolla taas uuden videon parissa, ja tällä kertaa mä ajattelin ihan vaan piirtää mun piirrosta eteenpäin, ja ehkä selitellä jotain mun mietteitä, kuulumisia ja tämmösiä, mitä mä en oo viime esimerkiksi perjantain piirtelyt videosarjan videolla tehnyt. Ja mä ajattelin, että kun ihmiset on nyt karanteeneissa ja muutenkin niin kuin kotona enemmän, niin ajattelin, että vähän pidemmän mallinen video voisi olla ihan kiva. Ja tämä formaatti on kans erilainen, että mä kuvaan kameralla tätä mun, ei Cintiqin, vaan Surfacein ruutua. Ja Surface on siis Surface Pro 6, joka on siis Microsoftin tuote, jolla pystyy siis piirtämään tämmöisellä kynällä tähän näyttöön. Vähän niin kuin Cintiqillä, mutta sanoisin, että Cintiq tekee sillä vähän paremmin, mutta tässäkin on omat hyvät puolensa. Ja mä ajattelin jatkaa tätä, kun mulla on jäänyt tää kesken, tää piirros, ja tää on siis mun sarjakuvan hahmosta Emistä, tämmönen aika semmonen kiva, mun mielestä ihan cute piirros. Ja mä siis käytännössä kokeilin kans tämmöstä hieman erilaista piirrostekniikkaa, että mä vähän niinku ensin teen luonnoksen alle, sitten väritän, ja sitten piirrän siihen päälle vähän tämmösellä ei niin niinku vahvalla ääriviivalla ääriviivoja. Ja mä ajattelin jatkaa sitä, sen tekemistä. Joo, tuo on oikea taso. Mitä tässä on tapahtunut siis viime kerran jälkeen, niin siis viime videon jälkeen, mitä mä tein, niin mä oon muuttanut Ouluun tällä välin, koska mulla tosiaan putkiremontti tulee tohon mun kämppään piakkoin. Tai voi olla, että koronan takia sekin viivästyy, mutta mulla ei olisi ollut kämppää ollenkaan alla. Ja nyt kun on nämä etäopinnot, niin mä pystyn paremmin sitten myös tekemään tälleen ihan täältä Oulustakin käsin näitä töitä. Että sen puoleen ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Mutta joo, monet tai on toivonut niin kuin perjantain piirtelyssä sitä, että siirryttäisiin siihen, että mä piirtäisin samalla ja puhuisin samalla, kun siinä on sitä jotain sellaista kivaa fiilistä, mutta mun ongelma on vähän se siinä formaatissa, että mulla on hankala puhua aiheesta silleen, että se olisi yhtenäistä se puhuminen, jos mä samalla piirrän, niin kuin samalla nytkin katkeilee pikkusen tää puhe, koska tää on yllättäen vaikeeta, niin kun mä aina luulin, että se olisi helppoa ja se onnistuisi kivasti. Ja siis se on jännä, että miten mä oon niin kuin esimerkiksi kuvistunneilla kaverin kanssa pystynyt puhumaan ihan, niin kuin, ihan normaalisti. Musta tuntuu vieläkin vähän liian tumma toi. Niin on pystynyt puhumaan ihan normaalisti, mutta en mä tiedä, ehkä se videon tekemisessä on jotain eriä, mikä tekee sitä vaikeampaa siitä puhumisesta. En tiedä, hankala sanoa. Mutta mä ajattelin, että tää voisi olla ihan kiva video tehdä tähän väliin. Ja tää formaatti, millä mä teen tätä, eli mä kuvaan tätä ruutua kameralla enkä semmosella screen recordauksella, niin mä oon kiinnostunut tää jo jonkun aikaa. Mä en oo vaikein saanut, mulla ei ollut oikein välineitä silloin aikanaan, kun mä tästä kiinnostuin, niin tehdä tätä. Ja nyt mulla on ihan hyvä kamera. Ja sitten valaistus on tosi hyvä, jonka mä sain joku aika sitten, mistä mä oon tosi tyytyväinen, että tää valaistus on kiva, koska valaistus oikeesti tekee niinku videon laadussa sen melkein isomman asian, että kamera voi olla tosi hyväkin, mutta jos valaistus on tosi huono, niin voi olla, että silti se näyttää huonolta. Ja mulla ei oikein nää viivat nyt tunnu onnistuvan, varmaan koska mä tein noi ääriviivat tuolla Cintiqillä joskus muutama päivä. Itse asiassa on jo melkein viikko. Aika kuluu nopeasti. Vai kuluuko teillä? Mä en tiedä. Mä kokeilin aluksi aikaisemmin piirtää tai tehdä tämmöisen videon tällä tekniikalla. Ja mä rekordasin sen äänen silleen, että tämä mikki, mikä mulla nyt on tässä, niin se oli aikaisemmin tässä vieressä. Mikä johti sitten siihen, että se kuulosti siltä, että mä olisin jälkirekordannut koko jutun. Ja jos mä en oo sitä tehnyt ja jos se ei oo silleen ilmiselvää, että se on jälkirekordattu, niin se tuntuu ehkä vähän erikoiselta. Ja muutenkin se videon tekeminen ei oikein sujunut siinä, mikä on vähän harmi, mutta se oli vähän semmonen, no en tiedä, ehkä mä tein sen video joskus myöhemmin paremmin, mutta mulla välillä käy aina näitä, että mä en ole itse tyytyväinen siihen, että minkälainen sitä videosta on tulossa, niin mä en sitten julkaise sitä ollenkaan. Tuo varmaan ärsyttää monia, kun nyt te tiedätte, että mä oon tehnyt monia videoita, mutta te ette vaan koskaan nähnyt niitä. Niin se vaan menee. Jos mä en ole tyytyväinen johonkin videoon, niin mä harvoin julkaise sitä. Joskus voi olla, että mä julkaisen siitäkin huolimatta, mutta
mutta aika harvoin, koska mulle se on tärkeää, niin kuin varmasti tosi monille muillekin sisällöntuottajille, että itse on tyytyväinen siihen sisältöön, mitä tekee. Koska jos siihen ei ole tyytyväinen, niin sitten se on vähän sellainen, että miksi sitä sitten edes tekee ylipäätään, jos niin kuin, ei ole kiinni siitä, että mitä itse tykkää siitä lopputuloksesta. Niin se on vähän se ongelma. Mutta hyvin meni tässä, kun Ouluun muutin, niin mä siis muutan mun tavarat sen remontin ajaksi semmoiseen varastoon. Ja sitten ne sitten jäi sinne mun kämpälle ja mun sisko hoitaa sen homman, koska se asuu siellä. Ja olen todella kiitollinen, että sen pystyy tehdä niin, koska nyt todennäköisesti, kun mä tätä videota teen, niin Uusimaa suljetaan, niin ihan hyvissä ajoin sitten pystyin muuttaa tänne, koska jos olisin miettinyt sitä muuttamista vaikka ensi viikolla, niin tilanne olisi ollut varmasti hyvin, hyvin eri, koska no, Uusimaa voidaan sulkea ja se on vähän harmi, mutta siis tarkoitan sillä, että harmi, että se on inhottavaa, että pitää mennä näin pitkälle näissä koronajutuissa, vaikka toki mä tiedän, että se on parhaaksi ja sitä kannattaa tehdä, että saadaan tämä niin kuin tartunnat vähän niin kuin silleen vähennettyä ja silleen, että se saataisiin kuriin, mikä on totta kai hyvä. Se on vaan harmi, että pitää niin kuin näin pitkälle mennä, että tämä on näin vakava tilanne niin kuin kaiken kannalta. Että edelleen mä oon sitä mieltä, että ei todellakaan kannata panikoida tai mitään, mutta mua vaan, se on vaan inhottava, että ollaan siinä tilanteessa, että pitää ottaa näin isotkin jutut tai keinot käyttöön, mutta eihän sille mitään voi. Hyvähän se on, että otetaan. Joo. Ja tämä prosessi on hyvin, hyvin yksinkertaista, ehkä vähän tylsää katsottavaa, mutta mä toivottavasti että saatte jotain irti tästä kuitenkin, koska tällaisella niin kuin tyylillä mä en ole tehnyt vielä niin kuin digitaalista maalausta. Että mä oon tehnyt aina joko niin kuin ääriviivat ensin ja sitten värittänyt siihen päälle. Ei päälle, vaan alle, niiden ääriviivojen alle. Tai sitten mä oon tehnyt niin, että tätä mä just tarkoitan. Mulla ei ajatus kulje, jos tulee etenkin joku juttu, mikä ei meinaa mennä hyvin tässä piirtämisessä. Mutta siis niin. Niin tehnyt silleen, että mä oon niin kuin noi ääriviivat piirtänyt alle ja sitten värittänyt sinne, ei kun ääriviivat päälle ja värittänyt alle. Niin sillä tavalla on tehnyt tosi paljon, tai sitten silleen, että mä en tee ääriviivaa ollenkaan, että mä vaan maalaan digitaalisesti, mikä se on hyvä tapa, mutta mä en vaan osaa sitä. Mä oon yrittänyt, harjoitellut ja näin, että ehkä joku päivä, mutta toisaalta mä oon aina tykännyt myös ääriviivatyöskentelystä, jos se näyttää hyvältä. Mun mielestä ääriviivatyöskentely näyttää hyvältä. Ne omat digitaaliset maalaukset, joissa on väriä ja ääriviivat, niin suuri osa niistä mä en ole ollut kauhean tyytyväinen, että mun mielestä ne näyttää vähän silleen niin kuin ehkä tylsältä. Niin mä yritän vähän niin kuin sitä nyt tässä vaiheessa niin muuttaa silleen, että mä teen niin kuin silleen, että mä vähän niin kuin otan semmoisen approachin tähän asiaan, että mä olisin tyytyväinen sen jälkeen silleen, että se näyttäisi kans hyvältä. Koska mä en halua, että se näyttää tylsältä niiden ääriviivojen takia. Ja nyt mulla on selkeästi ongelmaton yhden kohdan kanssa. Ehkä mä zoomaan vähän ja kokeilen saada sen näin. Mutta joo, tää on tämmönen vähän testailu, koska mä en oikeastaan hirveästi muuta tehnytkään tämän digitaalisen maalauksen kanssa, kun yrittänyt löytää sitä omaa tekniikkaa ja yrittänyt niin kuin tehdä eri tyyleillä. Ja ehkä se joskus tulee. Ja voi olla, että sitten kun mä löydän sen oman tekniikan, niin sitten, sitten käy silleen myöhemmin, että mä en niin kuin ole tyytyväinen siihen tekniikkaan enää tai haluan kokeilla muuten vaan jotain muuta. Niin. Sekin on mahdollista. Ja sitähän tämä taiteen tekeminen ylipäätään on, että kokeillaan ja muutetaan sitä omaa tekemistä ja kehitetään koko ajan. Että ei oikeastaan koskaan saisi olla liian niin kuin mukavassa tilassa, että, koska sehän vähän niin kuin hidastaa ja estää sitä kehittymistä. Jos niin kuin kokee, että on jo tarpeeksi hyvä, niin sitä ei sitten kehity kanskaan, mikä on vähän harmi, jos niin käy. Mutta itsellä on vielä niin paljon kehittymistä tämän piirtämisen suhteen, että siitä ei pitäisi ihan hetken olla pelko. Mutta tässä kyllä mulla välillä rehellisesti sanottuna tulee mieleen, että okei, mä oon tarpeeksi hyvä nyt varmaan piirtään niin kuin esim. Manga-hahmoja. Ja sitten mä katson niitä samoja piirroksia, joihin mä olin tyytyväinen vuosi sitten, niin enpä ole enää. Eli varmaan ne piirrokset, mitä mä teen nytkin, joihin mä oon nyt tyytyväinen, niin mä en ole enää vuoden päästä tai edes parin kuukauden päästä
tyytyväinen niihin, mutta toisaalta se kertoo vain siitä, että on kehittynyt, mikä on taas sitten hyvä asia. Tuli mieleen, kun viimeksi perjantain piirtelyt videosarjan videossa mainitsin eri mangasarjoja, mitä olen lukenut. Kerroinkohan mä siinä Hetakoista? Ehkä. En nyt muista. Kun mä muistan, että mä puhun Nosoki Anasta ainakin vähäsen, mutta mites on Hetakoin laita? En muista. No, Hetakoi on kuitenkin semmoinen mangasarja, jota ei ole julkaistu niin kuin englanniksi ollenkaan, joten mä oon sitten joutunut sitä lukemaan niin kuin skannisivuilta, mikä ei ole semmoinen, niin kuin, että mä mieluiten ostasin ihan pokkareina niin kuin sarjat, mutta niin kuin tosi monia mangasarjoja, mitä mua kiinnostaa, niin niitä ei ole välttämättä sitten englanniksi julkaistu, niin sitten on pakko niin kuin skanlaatioita joskus lukea, ja sanoisin, että Hetakoi on yksi semmoinen sarja, mikä oli tosi hyvä ja tosi mukava, että sanoisin, että 8/9/10 sarja mulle itselleni. Siinä oli tosi rasittavia puolia siinä puolivälin paikkeilla. Nyt kun mä sanon ton puolivälin paikkeilla, niin tulee mieleen, että mä olisin puhunut tästä mun viime perjantain piirtelyt videossa. Voi olla, no sama kai se. Niin siinä puolivälin paikkeilla oli vähän semmosia hitaampia ja tylsempiä kohtauksia, semmoista, että sinne jotkut elementit vähän niin kuin venytettiin tahallaan pidemmäksi, mitä niiden olisi tarvinnut olla, mikä ärsytti, mutta ja siis mua ärsyttikö sillä skanlaatiosivulla, missä mä katsoin, niin siellä oli kommentteja, jotka koko ajan valittiin, että tää on ihan surkea, että tuo sarjan kirjoittajakin on varmaan samanlainen looseri, mitä tää pääjäpää, ja sitten mä olin, että miksi sä sitten luet sitä, että sä oot niin kuin lukenut jo 6 pokkaria, ja 2 pokkarin päästä 8 pokkarissa vieläkin valitat samalta asiaa, että miksi sä jatkat sen lukemista, jos sun ärsyttää niin paljon sua. Kyllä muakin ärsyttää, mutta ei sitä tarvitse valittaa koko ajan. No, pointti on se, että se olisi voinut asia tehdä paremmin, mutta niitä ei tehty paremmin. Ja mun mielestä se lopputulos kuitenkin oli hyvä, että tykkäsin sitä sarjasta, vaikka siinä oli elementtejä, jotka ei oikein mua hirveästi kiinnostanut. Mutta sekin on yksi semmoinen, joka kertoo niin kuin college-opiskelijoista, studenteista. Oho, sori, tökkäsin vahingossa mun mikrofoni. Eli se ei välttämättä sovellu ihan nuorimmille lukijoille, mutta sanoisin, että jos oot vaikka niinku plus 18, niin sitten suosittelen todellakin sitä sarjaa, että se oli oikein mukavaa luettavaa, ja siinä oli ihan kivaa ihmisdraamaa, välillä ehkä vähän turhaakin, mutta pointti on se, että se oli oikein hyvä sarja, ja nyt sain luettua sen tosiaan loppuun, eli kaikki 10 pokkaria. Ja lopetus oli ihan jees, ei mikään paras, mutta tuntui, että se vaan niin kuin tuli se loppu yhtäkkiä silleen done. Mutta silti oli ihan kiva lukea sitä sarjaa. Se oli semmoinen, että saatoin lukea vaikka jonkun 5 chapteria eteenpäin illalla ja sitten ruveta nukkuun, mikä oli ihan kiva. Harmi vaan just, että ei ollut pokkarimuodossa, koska jos olisi ollut, niin se olisi ollut varmaan vielä helpompi lukea silleen ennen nukkumaanmenoa, koska tosiaan ruutuja hän ei suositeltaisi katsottavaksi ennen nukkumaanmenoa, vaikka katson kuitenkin itse, että en halua olla kaksinaamainen, että tekisin toista, mitä sanoisin, että toki kannattaa tehdä jotkut asiat jollain tavalla, mutta en väitä, että itse tekisin. Joo, mutta Hetakoi oli ihan kiva, mutta se oli vähän surullista, kun mä luin sen ja sitten katsoin semmoisen uutisen siihen My Anime-listin listaukseen liittyen, ja sen luki, että sen mangan piirtäjä on kuollut jo 2012. Ja mä olin silleen, että what, mitä ihmettä. Ja se oli vähän surullista, mutta niin no, semmoista tapahtui, ja ilmeisesti se saattoi johtua jostain tupakan poltosta liikaa tai jotain. En ole ihan sata varma, joten älkää niin kuin kuotatko mua tuosta asiasta, mutta ilmeisesti sillä oli jotain siihen liittyvää, kun tämä manga piirtäjä ilmeisesti oli niin kuin kova tupakoimaan, niin mutta en ole siis ihan sata varma, joten se ei ole ehkä se lopullinen vastaus siihen, mutta joo. Tämä alkaa pikkuhiljaa olla valmis. Tässä pitää vielä noi kulmakarvat ja ripset tehdä tuosta, ja sitten tämä alkaa olla valmis. Mä en ajatellut tehdä tälle oikein hirveästi mitään. Ehkä tämän alle jotain kankaan näköistä, joka vähän niin kuin rypistyy, mutta sen enempää niin kuin taustaa mä en ajatellut tälle tehdä jotenkin. Mä haluan tästä vähän semmoisen ilmavamman näköisin piirroksen. Ilmava ei ole kyllä ihan tähän asiaan sopiva sana, mutta käytinpäs nyt kuitenkin. joo, eli seuraavaksi vaan silmiä. Olisi kiva kuulla kans, mitä kaikkea tekemistä te olette keksinyt
niin kuin karanteeniajalle ja ylipäätään tässä koronan aikana, että mitä kaikkea te olette tehnyt? Mä oon eilen leivoin browniesia ja koska äiti sanoi, että meillä on täällä tummaa suklaata aika reilusti jäänyt yli kaikesta, niin sitä voi käyttää. Ja mä olin silleen, että oh boy, nyt tulee browniet leivottua ja se on oikein mukava. Mulla on myös, siis taisi ihanaa, jos pystyisin tehdä niin kuin enemmän videoita nyt, kun on itsekin joudunut olemaan kotona, totta kai. Niin mutta siis siinä on vähän harmillista se, että mulla on pääsykokeet ja ei pääsykokeet, vaan siis ennakkotehtävät. Mä jostain sitä sekoitan noin koko ajan, mutta siis ennakkotehtäviä tonne kouluihin, niin niitä pitäisi vääntää vielä tähän loppuun. Mä oon tosi myöhässä niiden kanssa. Mutta pitäisi vääntää niitä, joten voi olla, että ne vie aika paljon aikaa. Ja totta kai mulla on koulusta kans itsellekin tehtäviä, joita pitää tehdä, niin niitä pitää sitten väsätä kans, että mulla on toki enemmän aikaa kuin aikaisemmin, mutta ei ihan hirveän paljon enemmän aikaa. Että mulla ei ole silleen, että mä vaan loikollisin kotona koko niin kuin päivät pitkät, vaikka toki siitäkin teen. Mutta ei ole kuitenkaan niin kuin koko aikaa semmoista. Että se ei ole niin kuin, se ei, mä en käytä koko aikaani täällä siihen, että mä vaan loikoilen ja pelaan ja näin. Vaikka toki siihenkin käytän aikaa, mutta en niin paljon mitä luulisi. Tai en mä tiedä, mitä te luulette minusta. Ehkä te luulette sitä aivan oikeeta, että en minä mitään täällä tee. Joo. Mitäs tykkää tästä piirroksesta tähän mennessä? Se on hyvä kysyä, kun te ette vastaa ollenkaan. Tämä on vähän surullista. Mä vaan puhun täällä yksin. Se on muuten aika jännä, että niin kuin, miten se tuntuu siltä, että mä juttelen jollekin ihmiselle, vaikka todellisuudessa mä juttelen vaan mikrofonille ja kameralle, jotka ei puhu oikeastaan mulle, eli mä veän vaan täällä tämmöstä kunnon monologia. No, en tiedä. Ehkä se ei haittaa. Ehkä te saatte musta sekopäisemmän kuvan ja se olko sitten niin. Mä oon pelannut Animal Crossingia kuitenkin. Just hyvä, kun sanoin, että mä en ole relannut ja pelannut päivät pitkät. Niin sitten mä kerroin, että mitä mä oon pelannut, eli Animal Crossingia. Se on ihan kiva peli, tää Animal Crossing New Horizons, joka tuli Switchille ihan viime perjantaina. Niin ihan kiva peli. Mutta siis jotenkin, en mä tiedä, jotenkin mulla ei ole ihan sitä hype-trainia, mitä monilla muilla siinä Animal Crossingin kohdalla, mitä mä olisin ehkä halunnut, mutta sillähän ei voi mitään, jos ei tykkää asioista, mistä ehkä muut tykkää. Niin, ja se ei silleen haittaa, mutta mä ostin sen pelin, että kyllä mä oon sitä pelaillut, mutta mulla ei ollut vaan semmoista isoa hypeä siinä, mitä taas monilla muilla on ollut. Mutta ei se välttämättä huono asia, että sitä tulee pelailtua aina vähän väliä. Ja mä just sain tänään siinä oman taloni rakennettua, mikä oli oikein kiva. Oho. Hetkonen. Näin. Noin, nyt. Tää pikkuhiljaa alkaisi olla valmis. Pitäisikö mun piirtää tolle Emille, eli mun hahmolle tälle, mitä mä oon piirtänyt, tommoset niinku plushies, mitä tällä on. Ehkä mä teen niin, että mä kuule piirrän ne. Ei oikein onnistu. Piirrän ne. Noin. Ja sitten mä väritän ne eri väriseksi. Elikkä, olisiko nuo hyvät? Joo. Ja sitten lukitsen ton leirin kaikki kohdat, missä. Ja kun lukitsen ton, mikä se on, transparent pixel, eli siis läpinäkyvät pikselit, eli kohdat, jossa ei ole mitään piirrosta, niin mä lukitsen ne, että sinne alueelle ei voi mennä mitään. Ja sitten väritän täällä, vaikkapa tällä, punertavammaksi muita joitain alueita. Eli näitä plushies-kohtia, että näyttää enemmän punastukselta eikä miltään tussiviivoilta. Siinä oikeastaan olisi tuo. Ja nyt mä voin tuon ottaa pois näkyvistä noin. Sitten tälle alle vaan jotain maalattua, niin kuin, onko se sitten jotain peittoa tai jotain. Ehkäpä. Olisiko tää hyvä? Ei, ehkä vähän purppuraisempi. Noin. Elikkäs.
tänne vähän jotain semmoista, että näkee, että Emi istuu tässä tämmöisellä pedillä tai mikä ikinä tämä nyt onkaan. Ja sitä pitää jotenkin vähän saada ilmi siihen. Tämä on itse asiassa ihan hauskaa piirtää tähän sille, että mä kuvaan tätä juttua täältä niin kuin, kameralla enkä silleen näyttötallennuksena. Tässä on jotain semmoista hyvin, hyvin erityylistä, mihin on tottunut. Mikä on ihan kiva. Noin. Tänne ei varmaan tarvi olla mitenkään hirveän monimutkainen. Vähän sen vaan saa fiksailtua näitä paikkoja. Kuuletteko te ton naputuksen, mikä kuuluu tästä kynästä? Varmaankin. Noin. Mä ajattelin, että täällä ollaan niinku valkoiset peitelakanat tässä ja sitten voisi olla silleen. Joku hetken, tehdäpä näin. Ei? Aha, väärä työkalu. Niin valkoiset työkalut. Valkoiset peitelakanat täällä voisi olla ja silleen, että niin kuin vähän tuommoista varjoa, joka sattuisi olemaan tässä tapauksessa tuommoista vähän pinkkimäistä. Noin. Ja näin. Se on varmaan kiva, kun mä en puhu ollenkaan. Se on tosi vaikea, jos ei ole mitään suoranaista aihetta, niin selittää mistään. Ja olisi ehkä pitänyt hommata joku aihe ennen kuin alan tekemään tätä videota, mutta näillä nyt mennään toistaiseksi. Mitä peliä mä oon lisäksi pelannut, niin kaverin kanssa online se semmoista peliä kuin Black Squad, joka on vähän niin kuin CS-klooni, joka on ilmanen. Se on oikein mukava peli, tykkään ainakin itse kovasti. Mutta joo, tosiaan se ei hirveästi poikkea CS:stä, että siinä on jotain pieniä eroja, jotkut voisivat sanoa, että ne on parempia ja jotkut voisivat sanoa, että huonompia, mutta mulla on CS:kin, mutta mä en ole oikein siitä hirveästi digannut silleen. Ehkä se on, en mä tiedä. Ehkä mulla ei vaan niin monet kaverit pelasta, että mulla ei tullut itsekään pelattua sitä. Mutta sanoisin, että alkaisi olla tässä, kuulkaas. Mä saatan tehdä myöhemmin ehkä jotain niin kuin omalla ajalla jotain parannuksia joihinkin kohtiin, mutta sanoisin, että toistaiseksi tämä voisi olla tässä ja mä laitan nimmarin tänne alakulmaan. Noin. Ja kyse on vuodesta 2020, joka on alkanut oikein mallikkaasti. Ja sinne menee nimmari. Ja siinä olisi oikeastaan tämä. Mä voisin laittaa vielä Emille, kuulkaas, hieman tuommoista valaistusta ton silmään. Piti katsoa samalla kameraakin, että mitä se sanoo. Mutta siis valopistettä silmään. Noin, voisin tehdä vähän isommalla siveltimellä. Noin. Ja sitten ja se on vähän harmi, että mä oon joutunut viivästyttämään tämän sarjakuvan tekemistä, koska mulla on tosiaan niin paljon näitä juttuja nyt koko ajan menossa, että on hankala sarjakuvaa laittaa YouTube-videoiden ja ennakkotehtävien ja koulujuttujen kanssa samaan, mutta tässä oli tämä piirros. Toivottavasti nautitte videosta. Tämä oli vähän tämmöinen ehkä rennompi kautta tylsempi kuin ihan mistä näkökulmasta itse haluat nähdä tämän asian, mutta lopputulos on tällainen. Tämä piirros mun mielestä näyttää ihan kivalta. Tosiaan saattaa olla, että mä lisäilen tähän jotain juttuja. Ja voi olla, että postaan tämän, tai voi olla, että en postaa. En tiedä vielä, miten teen tämän kanssa. Mutta olen ihan tyytyväinen tähän lopputulokseen. Ehkä tässä vielä jotain tässä lakana hommassa saattaisin tehdä, että se näyttäisi paremmalta. Mutta toivottavasti nautitte videosta. Jos nautitte, niin laittakaa myös tykkäykset videolle. Ja jakakaa tätä muillekin, jos mietit, että niillä on tylsää ja haluaa nähdä jotain piirtämisvideota. Niin tämä voisi olla oikein sopiva siihen tilanteeseen. Jos olette uusia kanavalla ja haluatte nähdä lisää piirustustaidevideoita ja etenkin mangan piirtämiseen liittyviä videoita, niin laittakaa ihmisen kanava tilaukseen. Kommentoikaa tosiaan tuonne alle kaikkia, mitä te olette itse tehnyt karanteenissa tai näin. Ja olisi hauska kuulla, että minkälaisia kaikkia siistejä juttuja te olette niin kuin
keksin tekemään tähän niin kuin tämmöisissäkin olosuhteissa. Ei mulla sen kummempaa, toivottavasti piditte videosta, nähdään ensi kerralla. Morjens!